en tiedä, siis mulla on ollut jo pitkään niin kuin intohimo tälle alalle, niin jotenkin se semmoinen, ehkä se tunne, kun sit sen näkee sen äidin ja lapsen sen ensihetken, kun se on jotenkin ihan mielettömän upea. No, Vilhon synnytyksessä oli doula mukana. Mä ajattelin, että jos mä pystyn auttamaan jotain äitiä niin paljon kuin mitä mä sain doulasta apua, niin se olisi tosi hienoa. Ja erityisesti mua kiinnostaa tässä synnytysdoula-asiassa se, että näitä doulia koulutetaan tukemaan perheitä imetyksessä. Itselläni on lapsia 4 ja olen kokenut jokaisen kohdalla raskausajan ja synnytyksen erittäin positiivisena. Opiskelen sairaanhoitajaksi ja on sille lähellä tää tällainen kiinnostus tähän niin kuin synnytyksiin ja siihen synnytykseen. Niin kuin, mitä kaikkea siihen sitten liittyykin. Ja haluan antaa sitten tällaista merkityksellistä vahvuutta myös muille perheille ja äidille. Varmaan sitä valmentautumista synnytykseen ja sitä, että isä osallistettiin siihen koko prosessiin. Doula oli siinä hyvin apuna, että miten isä odottaa sitä tulevaa uutta ihmistä ja näin. Jos on niin kuin sellainen tukihenkilö, joka on jo siinä raskaudessa ja synnytyksessä mukana, niin kyllähän se hirveän luontevaa on, että siltä samalta henkilöltä voisi saada sitten tukea imetykseenkin liittyen. Koska se imetys on tavallaan semmoinen peruslähtökohta sen vauvan elämälle ja sen vauvan täytyy maito tavalla tai toisella itselleen saada, jotta se kasvaa ja kehittyy. No aika paljon se on ollut sellaista pohdintaa maidon riittävyydestä, että monestihan ne huolet on aika aiheettomia, että se taitaa olla meihin äiteihin vähän sisäänrakennettu se, että saako lapsi tarpeeksi syötävää. Doulana on tosi antoisaa kyllä olla. Mä oon ollut 4 synnytyksessä, mutta se hetki kyllä on aivan mielettömän upea, kun kaiken sen NS-kivun jälkeen, kun se vauva nostetaan tuohon rinnalle, niin kyllä siinä on ihan kyydelle tullut silmiin, niin äitille kuin mullekin. Mä en ole itse vielä päässyt synnytyksiin mukaan, mä oon ollut vaan niin kuin kakkosdoulana siinä, mutta että päässyt kuitenkin jo tapaamaan äitiä ja käynyt tapaamassa sitten synnytyksen jälkeen äitiä sitten Sallan kanssa. Niin nyt on sitten ensimmäinen doulattava, niin odotan innolla, jos pääsis ihan sitten synnytykseen asti. Kätilöksi olisi ehkä joskus vielä tarkoitus sit opiskella. Ai, mikä se on? Joo, okei. Aidon elokuva kuvasi. Siellä on sammusta ja tuo rekvisiitti. Pitääkö se, onko se nyt hyvässä kohtaa? On ihan käy. Tukkakin on niin hieno. Hyvältä näyttää. Tällä ei. No niin.